Eipä tässä tunnetta haetaan peliin. Kyllä sen verran hyvä, vähän liian niin hyvää kili tähän puuajun. Vettä vähän valluu niskoja. Ei ehkä on mitenkään hyvä. No, tämä on talvipaikka, niin tämmöisiä ränniähän ne yleensä on. Ensimmäinen kerta on aina ensimmäinen kerta joka asiassa. Kyllähän se vähän jännittää. Käydään siinä Luikonlahden Seola-tankilla. Jos nyt vaan kereittää mahdollista, niin se olisi kyllä semmonen paikka, minkä minä haluaisin näyttää koko maailmalle. Joo, terve vaan. Minä olen Ruuskan Petteri ja tervetuloa kyytiin. Lähdetään tuossa kahtelemaan mäntytukkia Luikonlahden asemalle. Ja juna piti tänään olla, mutta systeemit muuttu sen verran tuossa, että junat peruutu. Niin vie nyt kuitenkin asemalle se kuorma. Onhan se nyt sekkii eteenpäin. Noussahan se siltä junaa todennäköisesti ensi viikolla. Lähdetään tästä tuonne Riistanveen niin sanotusti toiselle puolelle Järventauksen tielle. Siellä näyttäisi kartan mukaan jonkinnäköinen ränni oleva. En ole aikaisemmin käynyt tuolla, mutta eiköhän siitä selviä, kun lähdetään kahtomaan. Kipinä Alallehän lähti 30 vuotta sitten, kun 10 vanhana tuossa kotipaikalle pysähtyi isän kaveri ja se pysähtyi puuautolla SM-sisulla siihen. Ja siinä iltahämärissä, kun saan käydä siinä SM-sisun kopissa, niin siinä jotenkin se Amerikka aukisi, että tätä minä haluan tehdä jossain vaiheessa elämätä. Ja sittenhän siinä vuoron peräänkin asteltiin, isä sanoi, että kyllä sinä jatkat muotilla ja minä sanoin, että no, en varmaan jatka, että minä haluan puuajua. Ja vihdoin ja viimeisten sain aikaiseksi 25-vuotiaana jo rekkakortin ja siitä asti on oikeastaan saanut metässä rymyytä. Aina mitä aattoa ajanut, niin nosturi on ollut perässä. Bioenergia-aattoa, ensin kantoaatto ja sen jälkeen puita. Tätä lystiä sitä on riittänyt. Sen aikaa meidän pöytään on tästä hommasta leipä tullut ja ihan on hyvästi pärjätty niin sanotusti. Lähtis Järventauksen tie. Aika liukkaa oloa on kyllä. Eiköhän on viisaampi sitten ketjut, kun ensimmäistä kertaa käy pikkoa paikassa. Niin saattaa välttyä melko monelta. Se tuntuu olla mehtäkonemiesten mukaan olevan vähän mäkkejä ja mutkoja vaikka mitään. Niin toki siellä on aaramies käynyt ja vähän hiekkoakin on kuulemma laitettu, mutta kun ei hirveänä avita, kun 10 senttiä viime yönä tullut märkeä lunta, niin otetaan varman piele. Kyllä sen verran hyvä, vähän liian niin hyvää kili tähän puuajun. Vettä vähän valluu niskoja. Siitä se vaan. Tuosta kohtaa ja noin. Pakitetaan pian. Tässähän se mukavasti vesi valluu niskaan. Onneksi tässä ei tarvitse pitkään olla. Pannaan vähän tiukempaa vielä. Naksun verran. Vanhat venyneet ketjut niin aika näppärästi menee päälle. Vielä kun muistetaan, että tuo kolmio on heittää tuohon risteeksi, niin ei ainakaan poistulessa tule kukkaan vastaan. Männessähän ei ikinä tiedä mitä siellä on. Varsinkin kun ensimmäistä kertaa männöä tuohon paikkaan.
Mikähän jäätikkö tuolla jää hangen alla. Joo, tämähän on sama paikka, mistä ajettiin pari vuotta siitä. Miten siis tästä piston suulta. Tästä eteenpäin on niin kaikki vähän niinku arvotusta. Aika epätasaisen olon on tämä ainakin äänestä päätellen, kun mennään vähän ramista. Vähän reunoja tunnustella siitä. Aika lätväkät S-mutkat näkyy olevan tässä. Vähän tunnustella, että ulkokurva. Ei ehkä on mitenkään hyvä. Aika epätasainen. Ainakin tänne päin tulloo tuo kärriton mutka. No, tämä on talvipaikka, niin tämmösiä ränniähän ne yleensä on Tätä kun on vähän lanalla tasattu ja polettu, että ruppee jäätymään ja sitten kun siinä rumputetaan aio 30 kuormaa puuta poikkeen Savotolta, niin sittenhän se on ihan prima kunnossa viimeisellä kuormalla. Talvitiehän on semmonen, siinähän voi olla ihan mitään vaan siellä niin sanotusti poletun lumipolatteen alla. Vetelä suo taikka kivikkoista pikkunen ojanpätkä. Se voi olla ihan mitään vaan. Se on ruvettu syksyllä polkemaan, kun pakkaset on tullut ja sitä on lumella tasattu. Ja talvikohteethan on yleensä ne on niin sanotusti prioriteetti 1. Ne pyritään saamaan tyhjäksi ajallaan. Lumipolani kun sulla, niin siinä ei ole enää mitään asiaa. Jossakin kohteessa ei edes mehtäkoneilla. Sitten se on jäätyneen maan aikaan saatava laani tyhjäksi. Nämä on vaan nämä ensimmäiset kerrat, kun täällä käypi aina näissä uusissa paikoissa niin sanotusti, niin totta kai mehtäkoneporukka, hyvä mehtäkoneporukka, niin se osaa etukäteen vähän tietoa antaa ja mitä siellä vastassa on. Ja onhan tässäkin auramies on käynyt tiellä ja vähän murskeella tasattu paikkoja, niin ihan ummikkonahan tänne ei tarvitse tulla, mutta ensimmäinen kerta on aina ensimmäinen kerta joka asiassa. Kyllähän se vähän jännittää. Siellä rupeaa näkemään petäjätukkia aika lätväkässä pinossa. Jos nyt ihan oikein muistan, niin tämä koneporukka taisi olla Saksassakin. Tämä Finnharvesti, tämä koneporukka Saksassa ajamassa ja siellähän on pinoissa vaatimustasot aika korkeat. Niin se on onneksi rantautunut tänne meille Kuopion suunnallekin. Tuosta pinosta passoudata läpsimään tukkia tarakalla. Sellainen teillä on kääntöpaikka. Kääntöpaikalla on kaikki tarvittava. Tuossa on päässä ympäri ja siinä on henkilöauto. Paljonko on vielä puuta levällä? No ei, no aukkohan rupeaa olemaan jo pikkuhiljaa ajettu ja mäntytukithan on tuossa pinossa jo, että kuituja vielä on pikkusen tuossa levällä, että saadaan varmasti hyvin kyllä mahtumaan tähän nuo ja muutama harvennuskuviahan tuossa on kanssa. Että. Me yritetään tälle yötä touhuta nuo mäntytukit poikki. Me ei junnaa ei ole suoraan, mutta kun ei tullut junno, niin ajetaan asemalle. Niinpä. Kai nuo Lappeenrannassa sahoo tukkia vielä viikon nippiästä. Nostellaan seuraavaan junnaan sitten. Kyllä. Tämä on henkilöaattoa vähän katsoa, mihinkä se oikein survos. Tai minkä saisit survottua, niin ei tarvitse. No joo, tässä on vähän huonosti on tilaa, mutta varmaan minä saan sen tuohon vasemmalle ajeltua, niin ei ole teidän tiellä sitten. Niin, 2 autolla me pyörittään tämä yö tässä. Okei, niin että varmaan aika tiuhaan käytte tässä niin, aina on joku tässä. Kyllä. Joo, mutta eiköhän tässä. Mäntytukkia ei tule siis enempää pinnoa vaan. Ei, no muutamahan siltä varmasti saattaa ykköskappale vielä tulla, mutta muutenkin kun tälle iltaan nyt loppuu tuo aukko. Että. Elikkä ei väliä kummasta kopiasta pinnoa ruppee syömään. Ei oo sillä mitään väliä. Tähän laanihan ne taitaa tästä tullakin kaikki puut tämän tien varresta. Että. Joo.
Oliko se tämä koneporukka Saksassakin ajamassa? Tai olitko sinä ajamassa? No joo, olihan minä jossain vaiheessa siellä muutaman kuukauden. Ja sitten vuorokaveri kanssa tuo Oliveri, niin sehän oli kanssa on se Saksassa ollut ihan jonkun verran. Että... Joo. Huomaa Pinoista, että nyt on rantautunut tämä Pino-malli tänne Kuopion suunnallekin, mikä on hyvä juttu. Aika läsäkkä nostelemaan tuosta vaan, se kun nostelee tarakalle tukkia. Ei tarvitse sen kummoisemmin tassailla eikä. Niinpä. Omaa silmääkin tietysti miellyttäähän se, että ne on suurin piirtein on sille särmässä nuo pinot, niin onhan se mukavampi itsellekin. Että... Huomaa, että porukalla on ammattiylippeys korkealla. Niinpä. Siinä aika hyvästi oman käijälle näkee. Kun... Niin, sehän se on, että annethan, että sitähän ne sitten häviää pois, että ei ole pitkään näkyvillä. Niin, no me kokeillaan pitää sitä laatua sinne loppuun asti, että Kyllä. se on samannäköisessä pinossa siellä perillekin sitten. Niin. Niinpä. Tai ei ainakaan kovin paljon huonommassa pinossa olisi. Mä en hirveän pehmeä niistä. Tämä katu. No. Mä en opa juiperetta. Nyt. Siitähän se on pyörä. Kun et oo kärri perää ota tuohon 60-pinnon kiinni. Eipä se ota. Eikä tarvitse roiskeläppiäkään kerätä. Onpas täältä pestä pinno, niin se on helpompi no loput mäntytukit tuoda tänne, jos vielä tulloo. Tarvitsee pitkälle ajaa ja suohan kärriin nostettua vielä nostokoukutti kohtuu helposti ylite. Joo, tässä autossa itse asiassa niin päästiin itse vaikuttamaan aika paljonkin tähän autoon, että sermisääliö vaihtui runkosääliöksi, saatiin sermiä vähän eteenpäin ja kouratelinen on saranotumallinen ja kääntyvä kouratelinen ja kaasuojat vaihdettiin parlokista tuohon kansinokasuojiin. Tuossa on paljon paremmat, kun lyhyttä matkaa ajettu ja paljon jouduttaa ketjuttamaan, niin jääpi niiden parlokkien kanssa eestekaisin vohkaaminen poikkeen. Sitten se on vaan nostaa tasot ylös ja pistää ketjut päälle ja ajaa tuossa auto takaisin. Ja kävi pari työvaihetta poikki, niin se on minun mielestä paljon nopeampaa ja se on helpompi pitää puhtaanakin tuo rungon päällinen. Ja ajomatkat ainakin meillä mitä touhuta, niin on tosi lyhyet, että jos ne vielä pikkusen lyhyemmät, on sitten taas mehtäkoneessa. Nosturihan me päästiin vaikuttamaan, sitä lakkuun vähän kovastikin vinguttiin, että vaihdetaanko tuo 12, niin seuraavassa autossa 17 se Epsilon. Ja järkevästi kun perusteltiin, niin semmonen siihen saatiin ja on kyllä tykätty tuosta nosturista. Tuo on tehokas kone, tuo on tarkka ja riski ja kohtalaisen nopea. Tai noita kaikkea 3 osa-aluetta ainakin meille riittävästi on, että tuo on ihan hyvä hydraulinosti. Tehostahan se totta kai no, jos verrattaa edelliseen nosturiin, saman koneen koura on liikummassakin, mutta tämähän on puumättäminenhän on helppo, kun sinä voit koko ajan mättää koura täytenä sitä puuta kyyttiin. 12 niin kone kun oli, niin aina vain juttele kouria ja nostele vain jota kouria, mutta tällä se on ihan sama mitä puuta se on ja miten kaakona se on, niin tää skoudallinen tulee kyyttiä ylinä käypi. Kyllä minä tykkään hydraulinostinta käyttää, se on niinku... Se on yksi hieno osa tätä hommaa. Puitten mylyhääminen ja en minä tiedä. Ei sitä voi selittää, se vaan on joku juttu mikä se on. Sillä on vaan mukava vinssailla. Lätskähän tuosta vielä kun oikein kokkeilisi. Periaatteessa pitäisi onnistua. Noin ja
Joo, kuorma olisi päällä ja sijoittu ja nyt sitten vaan ajellaan poikkeen täältä. Ainahan sitä tavalla tai toisella päästä. Harvemmin, en ole yhtään aattoa vielä nähnyt, että olisi tonne mehtään jäänyt, niin katsotaan mökkit joten tätä poikkeen himmelletään. Poistulo on ainakin sitä hyvää siis tällä talvitieossuilla, että mikä pakko ei ole pitää vauhtia. Ei ole mitään kuin alamäkiä vaan ja yksi tiukempi mutka, niin me voidaan käytännössä katsoa vaikka pysähtyä ihan mihin kohti vaan. Sen puolelle ei tarvihe niin kovasti ajoitte sisuskalut pomppii. Kävi mahalla kun takahampaten välissä. Joo, lähdetään hiljalleen. Ostetaan vielä varulta pikkusen alustoa ylös, kun tuolla joutuu kuitenkin tulla vähän reunoja tunnustelemaan ja hakemaan, niin se on minun turulla kuitenkin joku öljypohja halakin kohta. Vaikka sun lähdetään hiljalleen laskemaan. Aika eksoottisen näköinen tuo mutka, ei tuo oikein. Tuolla on kivikki olevan sisäkurvista, ei pysty oikein kärriä, jotta mä ihan heti tuonne. Ihan just sen kiven kiertää. Hiekkakin tullaan sopivasti riimoja. Riimolla kun ajaa yli, niin näkyviin tuolta. Hyvin se tuli sille. No ne vaan tahtoo olla, kun ne aina pikkusen näyttää pahemmalta kuin ne onkaan, mutta eipä se niinku kerran käypi, niin sittenhän sitä sopii tulemaan. Tuossa se muistaakseni pikkusen nostatti tuohon tielle. Olisikohan tuo 3 oikein pykälä tuo? Älä puske. No niin. Vielä ei ainakaan hajonnut mitään ja mistä ei kuulunut. Tupsahusta ränkata ei mennyt. Alle ajo suojattiin näyttävällä paikallaan tai ei ainakaan tule työvalon piuhan varassa perässä. Sieltäpä se vaan. Nyt vaan soitetaan kaikille ja sanotaan, että ilman ketjuja ei ollut mitään ongelmata. Se kun julisti. Toki ei se haittaa, vaikka nyt plussakeli on niin ja vaikka sitä on murskella vähän tasattu ja nyt vähän tuon märän lumeen saton tuohon päälle ja siinä on nyt kun jättää muutama kuorma, niin yleensä aika paljon puita tulee, niin siitä se tassautuu ja polkeutuu tuolla lumella tuo paikka, niin todennäköisesti halutaan viimeiset korvat ajettaa ilman riimuja, mutta se on joskus on vain järkevätä laittaa ne riimut ensimmäiselle kerralle. Näyttipä sen paikka mitenkä selkeätä hyvänsä kartalla.
aina kun selviää ilman vahinkoja, niin se on aina on kotiin pääsee homma. Ei oo häppäin laittaa riimuja. Sen on minäkin urani varrella oppinut. Sen verran on tullut leikittyä ilman riimuja. Joskus on tullut ihan isojakin vahinkoja sen takia. Niistä on onneksi opittu. Oppirahat pitää aina maksaa, mutta pitää miettiä milloin tämä maksaa liikaa. Joo, nyt tullaan takaisin kolmiolle ja otetaan kettingit pois vetopyöristä ja otetaan kolmio kyytiin ja sitten lähdetään Luikonlahteen päin takomaan. Joo, nyt on otettu ketjut poikkeen ja onpa muuten painona. Kyllä se jo lämmittää. 3 senttiä on tällä välin pannut kolmio polanteessa. Alkaa olla kevät lähellä. Ja mätät tuluu viipui. Voi. Sieltähän joku kiireinen tullut. Otetaan ootellessa aurinkolasitpiä. Joo, nyt lähdettiin takoamaan sinne Luikonlahteen päin tuossa käydään sinne terminaaliin viemässä. No mäntytukit, kun ei se junaa tullutkaan, mutta tosiaan niin kuin aikaisemmin puhetta, niin eiköhän ne ensi viikolla sitä vaunuun nouse sitten, niin saadaan laania ettua poikki, kun se kunnossa on. Ja tankilla pitää meidän käydä sinne Luikonlahden Seola tankilla. Se on semmonen hyvin perinteikäs kahvikuppila huoltoasema siinä. Jos sitten vaan kädetään viiltämään kiinni se baarin puoli siinä, niin tankataan ja jos mahdollista, niin se olisi kyllä semmonen paikka, minkä minä haluaisin näyttää koko maailmalle. Siinä on hyvät kahvit ja munkit. Where you belong, through the shadows of a world forgotten. For the unsung heroes, for the baddest souls. Joo, siellähän se Luikonlahden Seola ruppee näkymään. Pikkuhiljaa. Tyrkätään tuossa peilariin täytteen ja käydään siinä vaikka kahvilla Sielläkään ei tälle yötä ennen olekaan reitin varrella ennen mikään paikka auki. Kelihän alkaa olla pikkuhiljaa pelottavan keväänä. Maaliskuun alussa olla. Mutta onneksi toistaiseksi ainakin Pohjois-Savossa on ollut se nyrkkisääntö, että plus minus viikko pääsiäisestä, niin silloin loppuu kelit aina. Että jos toivottaa, että tänäkin talvena se pitäisi kutia. En tiedä. Keli on niin kuin olisi vappu alkaisi tulla pikkuhiljaa. Niin, kelihän meillä on yksi niistä harvoista asioista, mihinkä me itse voidaan vaikuttaa. Niiden mukaan meidän on silti vaan mentävä ja keliolosuhteet voi muuttua hyvin äkkiä. Ei pitänyt tulla lunta, mutta tulikin lunta ja ei pitänyt vettä, mutta tulikin vettä. Ja
Se on vähän. Mikään muu ei ole varma kuin epävarmuus kelien kanssa. Iso kippo. Maitovara. Maitovara. Joo. Otetaan tuon kameramiehen kunniaksi ihan munkilla. Reikä vai possu? Reikä. No niin. Kortilla. Otetaan tuonne toiselle puolelle. Otetaan vaan. Päivä. Me tultiin tänne vähän kuvailemaan. Joo, siitä vaan. Tämä on 68 avattu lokakuun 12. päivä ja PP British Petroleum Petco-asemanahan ne tuntuu tämä vielä tänäkin päivänä. Vanhat ihmiset sanoo, että on Petcolla, jos joku soittaa. Vähän 11 vuotta vai 10 vuotta oltiin PP:ssä ja sitten se siirtyi Unionille ketjussa ja oltiin 4-5 vuotta Unionissa ja sitten oltiin Sellissä yli 20 vuotta ja nyt tullaan syksyllä syyskuun moneska päivä se 10. päivä, kun se tuli se on ensimmäinen kuorma, niin 17 vuotta se on. Semmoinen historia tällä on. Isä ja äiti on tämän perustana ja me on oltu veljekset tässä jatkamassa sitten Juhan kanssa. Niin, minusta tämä on ainakin tärkeä ihan tämä Luikonlahden aseman kannalta jo. Ei tässä ympärillä hirveänä. Tänne kun tullaan niin sanotusti päiväksi Mylyheemään, niin tästä kuitenkin se kaiken tarvittavan suopi ja polttoainetta suopi tuosta seonmittarista. Ja minä ainakin itse pyrin tukemaan just näitä paikkoja ennemmin kuin noita isompia valtateiden varsilla olevia paikkoja. Niin, minä Heikin tunsin niin pienestä pojasta lähtien ihan 9-vuotias minäkin olin tässä kun aloiteltiin. Joo. Kesällä niin kouluaikaan niin mittarina letkon jatkeena oltiin aina polttoainetta jakamassa kesälomaan aikaan tuotiin. Joo. Siitä sitä tuli sitten jäätyä tähän. Ja siinä sitä oppi Heikin tuntemaan sitten. Ja sitten nämä mehtuujutut, meillä aina monta kertaa Heikin kanssa aina päällimmäisenä. Ja monta kertaa niitä juteltiin. Kiitoksia. Joo, ole hyvä. Nyt ollaan tosiaan Luikonlahden asemalla ja koitetaan saada mäntytukit yhtä hyvään pinnoon, missä ne oli lähtissäkin. Pikkusen joutuin sitten tassailemaan tuossa, kun on vähän pitkää ja lyhyttä tukkia, niin ei välttämättä ihan 3 pankolle yletä, niin piti vähän munklata noita, mutta kokeillaan taputella sillä suhkot siistiin taapeliin tuohon. Poikkaan sitten ensi viikolla helppo siirrittää junnan siitä. Joo. Nepä ois puut pinossa. Tämä ei ole ihan mieleisimpiä tämä puuaton puhistaminen sitten. Tämäkin on hyvä tehdä. Puuaju ottaa, mutta se myös antaa. Eniten se ehkä ottaa, siitäkin ehkä halusin kertoa tässä, että eniten se ehkä ottaa kotiväältä tuo puuaju. Niin kuin edellisen jakson lopussa sanoin niin jo, että jäi pinaattileutu tekemättä, kun tuli vähän kiire töihin lähteä. Niin no ei se mitään, ne tehtiin seuraavana päivänä, mutta kello ymmärräs, kun tällä mylyhättärätin puitten kanssa, niin siinä tietää, että kotijoukko joutuu venymään, eikä tämä mahdollista oiskaan ilman hyviä kotijoukkoja. Että suuri arvostus heille. Minun mielestä niistä puhuttaa ihan liian vähäisen. Siellä on äitejä ja isiä, jotka mahdollistaa tämän työn tekemisen. Kuten kelien armoilla olla ja muitakin on tuolla liikenteessä kuin itse, niin aina ei kaikki myöhästymiset itsestä johu ja ilman teitä niin ei tämä homma toimisi. Puuaju on vaatinut paljon kyllä, varsin niin opetteluvaiheessa. Mutta on se kyllä sen jälkeen, kun se on opetellut, niin on se kyllä paljon antanutkin. Se on muun muassa saattanut meidän pöyttää leivän aika monta vuotta. Tämä kuten se tarjoaa joka päivä jonkunnäköisiä haasteita tämä työ.
Enkä minä tiedä, tuleeko tässä koskaan niinku valmiiksi. Ammattimiehet ei ainakaan itse hirveämmin itsensä kehu. Ainakaan ne ammattimiehet, mitä minä tunnen.